Ja sitten jatketaan toiminnan tammikuulla ja kyllähän nyt oli sitten myös jo yleisön pyynnöstä oli tämä otettava käsittelyyn. Tietysti Demolition Man vuodelta 1993, pääosissa Sylvester Stallone ja Wesley Snipes. Kyllä. Ja ohjaus Marco Brambilla. Vittu mikä nimi. Joo, siis kuulostaa joltain Tarantella. Niin vähän niin kuin tämmönen. Niin ainakin jää huulille. Joo. Mutta täytyy sanoa, että mies ei ole kyllä tämän lisäksi tehnyt oikeastaan muuta kuin ehkä Suomessa tiedetään niin tämmöinen elokuva kuin $1 million tyttö, jota näyttelee siis Alicia Silverstone. Täysin kadonnut johonkin kyllä. Tai yhden hitin ihme, niin kuin ja voisi ottaa sanoa. huomioon, että siis tämä on tätä ennen tehnyt yhden lyhärin. Anyway, Demolition Man hän on siis futuristinen toiminta-elokuva ja filmin tapahtumat alkaa tulevaisuuden vuonna 1993. Ei kun 1996. Se on muuten vähän aika turhan niin kuin lähelle pistetty se alkamisaika, kun jos tää on 93 tullut, niin 3 vuoden päästä. 3 vuoden päästä siis Los Angeles on semmonen ihan sota-alue siinä sitten ja paikalla kyttä on sitten tää John Spartan niminen ukko, joka on semmoinen vähän niin kuin superkyttä kaupungissa, hoitaa kaikki kovimmat jutut. Ja häntä sanotaan Demolition Maniksi, koska kaikki aina räjähtää, mihin se menee. Ja silloin kun on tietenkin superkyttä, niin hän tarvii myöskin supervastustajan ja siellä kaupungissa riehuu Phoenix. Simon Phoenix. Joo, kunnon psykopaattia, joka on ottanut sen 20-30 ihmistä panttivangikseen ja sitten Spartan menee joukkojensa kanssa hakemaan sitä pois. Ja hommahan menee sitten, taas Phoenixi saadaan pidätettyä, mutta samalla sitten Phoenix onnistuu räjäyttämään sen koko paskan ja kaikki panttivangit kuolee ja John Spartan ja Simon Phoenix sitten saavat NS-elinkautiset. Ja elinkautiset tässä tapauksessa tarkoittaa sitä, että heidät syvä jäädytetään. Syvä jäädytetään. Syvä jäädytys vankilaan niin 70 vuotta, vai mikä se tuomio on. Ja mua niin huvittaa tuossa. Siis, siis nämä kytät heti uskoo tämän Simonin, että se oli vitu. Se ei mitään välittänyt niistä, vaikka tämä on ilmeisesti kaupungin paras kyttä kuitenkin. Mutta kuitenkin, tämä oli vasta avausjakso. Sittenhän se siirrytään vuoteen 2036 sitten, kun tulevaisuus yhteiskunnasta on muuttunut ihan tämmöinen, niin kuin Simon Phoenix sanoi, että pussy whip. Eli siellä on väkivalta kielletty, seksi kielletty, kiroilu kielletty. Joo, siis niinku, esimerkiksi kytätkään ei saa käyttää väkivaltaa. Niin. Ja siis siellä ei oikeasti eletään niin sanotusti helvetin kivaa elämää kaikkia, siis, kaikilla on kivaa. Joo, tämä on tämmöinen täysin dystooppinen niin kuin paratiisi, tämmöinen Eldorado, iloisuuden Eldorado sitten tämä kyseinen mesta. Ja sinnehän sitten eräästä syystä sitten Simon Phoenix herätetään ja sitten se alkaa heti kylvään kauhua ja kuolemaa siinä. Koska täällä on tämmöinen taustalla vähän tämmöinen laajempi juoni. Ei nyt viitti spoilata ihan kokonaan, jos siellä on joku, joka ei nyt sattunut jostain syystä ole tätä nähnyt. Mä veikkaan, että useimmat Videospace-kanavan katsojat on varmaan tämän nähnyt joskus. Mutta ja kun se heti, kun se saa, hän tuo sen vanhan koulukunnan väkivallan takaisin kadulle ja sen vanhan koulukunnan väkivallan pystyy taltuttamaan vaan ja ainoastaan vanhan koulukunnan kyttä. Ja sitten samalla John Spartani herätetään myöskin sieltä täyssyvän jäädytyksestä ja sitten alkaa Simonin jahtaaminen. Että siis, 90-luvulla tuli paljon näitä filmejä, että 2 kovaa jätkää vastaan, ne ottaa matsia. Tuli Terminator 2, tuli täydellinen sotilas. Sitten tuli Demolition Man ja lukuisia muita näitä halpistoimintaa. Aina siellä on 2 voittamatonta, jostain syystä voittamatonta vastustajaa tai ainakin helvetin kovia. Ja kyllähän tämä nyt on valio esimerkki tämmöisestä elokuvasta kyllä. Ja siis niin kuin me sanottiin, Aaton kanssa puhuttiin cliffhanger-arvostelussa, että 90-luvun on kyllä sellaista tietynlaista toiminnan kulta-aikaa, että monet klassikkofilmeistä on silloin tehty ja silloin tämmöinen toimintaelokuvan tekeminen, se on ehkä hioutunut siihen ihan huippuunsa, semmoinen praktikaalit efektit ja kaikki tämmöiset ja kyllä Demolition Man, kyllä se on sitä ja kastia. Täytyy sanoa myöskin, että erikoisefektit tässä, että kun ne jäätyy ja sitten se kamera vielä lähtee kiertämään niitä ruumiita ympäri. Ja helvetin hyvin on tehnyt ja aikaa kestänyt helvetin hyvin. Mä alan olemaan jo melkein sitä mieltä, että me ollaan tehosteista
ei me ollaan niin paljon menty eteenpäin tästä kultaa, niin kuin näistä ajoista, erikoisefekteistä. Siis, ja se näyttää vieläkin Ihan tosi vitun hyvältä. hyvältä. Onhan tässä muutamia semmoisia optikaalisia efektejä, esimerkiksi kun se lopussa talo räjähtää, niin näyttää, ne ihan selvästi näkyy, että ne liekit on pistetty siihen päälle ja tällä. Muutamia tällaisia, mutta siis yhtä lailla, niin kuin, siis mun mielestä hienosti, aina ollut hyvin tehty leffa. Siis mehän nähtiin tää silloin ihan silloin... Me käytiin leffassa katsoa Niagarassa. Ei Niagarassa, kun itse asiassa Kinolassa. Videospace-kanavan katsojille varmaan on aika tuttu jo tää Hervanan Kinola siis, että jos sulla on 10 markkaa rahaa, niin kyllä sä pääset, vaikka se on K18-leffa, niin jos sulla on 10 markkaa, niin mä muistan siis se hinta oli aina kiinteä 10 markkaa, tiedätkö? Siis siihen aikaan, kun killinä ei ollut niin paljon rahaa, tiedätkö? Kun kaupunkiin, kun meni leffoihin, niin se joutui maksaa bussimaksuja ja sitten 40 markkaa elokuviin. Joo, siis Hervannassa oli ihan omat hinnat. Siis ihan ylivoimaisesti edullisemmat hinnat ja miten nopeasti sinne kuitenkin tuli näitä ensi-elokuvia, mitä niin kuin, ne sattui olemaan se 2-3 viikkoa, niin ne sattui olla jo Hervannassa parhaimmillaan. Mutta se oli aina tietty vähän riski, että tiedätkö, varsinkin siinä loppuajassa, niin kun, tiedätkö, jos et sä mene kaupunkiin katsoa sitä, jos sä odotat sitä kinolla, ei se välttämättä tuu sinne ja sit sua vituttaa. Joo, Tappavasen neloselle kävi näin. Ei kyllä Tappavaisen, kyllä se oli, mä oon ihan varma, että se oli siellä. Mutta sen mä tiedän, että mille se kävi niin oli toi Demon Knight, toi Tales from the Crypt. Voi vittu, ja niin Blade oli kans semmonen. Voi vittu, että se vitutti saa. Niin, nyt vähän röysyltiin taas. Palataan Demolition Manin, eli tosiaan niin kun tulevaisuuden elokuva ja siis 90-luvun niin kun tätä niin kun toimintavalioita ja actioni, entäs actioni? Ihan veto hyvä. Siis joo, tässä on paljon... Okei, tää Waspin kanssa, eli tätä verta ei nyt kauheasti ole, mutta tämä toiminta on muuten todella näyttävää. Joo, ei ole verinen elokuva ja siis siihen aikaan kun tämä tuli, niin se oli aika mieto K16, mitä sen ja on se vieläkin tällä. Mutta kyllä se lopussa on vähän korea, ei vitti spoilata. Mutta niin kun, joo, ehkä vähän kyse, mutta on tässä paljon tämmöistä niin väkivalta, hakkaamisviihdettä ja niin kuin silmämunaa. Joo, ja siis vittu sivullista niin kuin täysin pimeästä kulmasta lyödään päällä vittu lasiin. Joo. Ja siis niin kuin, jos siinä on se alkukohtaus, toimintahitti, missä niin kuin räjätään. Siihen aikaan muuten samana vuonna tuli Tappavaa se 3, missä räjäytettiin oikea talo, silloin se purettiin. Tässä kanssa oli se oli jotenkin sen ajan juttu, että aina niin kuin pitää räjäyttää joku talo, mikä sortuu. Tässähän oli Tappavasen 3 juliste oli taustalla näkyy. Niin. Ja tässä oli muun muassa tämän Tappavasen-sarjan poliisipäällikkö oli pienessä roolissa tässä. Mä haluaisin ajatella, että se on se sama äijä. Se on vaan sama universumi. Niin. Riksi ja Murtauk on kuollut, mutta se jatkanut vielä tätä hommia tällä. Miksei? Niin. Sitten meillä on seuraava iso action-kohtaus on siellä museossa, mistä tää Simon Phoenix menee hakemaan aseita. Se on ihan hauska siis sillai, vaikka mä vähän ihmettelen, että miten siellä on niin paljon patruunoita. Joo, siis... mutta kuitenkin. Niin siis vittu ihan hullua pitää ladattuja aseita näkyviin. Mutta siis sillä on niinku kekseliäs action-kohtaus, että kun siinä niinku harvoin näkee tuommoista, se on semmoinen, tiedätkö museoitu joku raunio, että siellä niinku ammuskellaan tällä. Ja sitten meillä on siellä viemärissä se action-kohtaus. Joo, siis missä menee hakemaan Dennis Learyä sieltä. Niin. Se on semmoinen, Dennis Leary esittää semmoista anarkoporukkaa, joka asuu maan alla, niin käy aina välillä spreijaamassa paikkoja. Mutta lähinnä vaan niin kuin piikkirikkaiden perseessä, sanotaanko näin. Dennis Learyhän oli siihen aikaan jossain määrin kuuluisa tämmöinen koomikko, että siis mä muistan, kun MTV:llä tuli niitä semmoisia tietoiskuja ja sehän vetää ihan saman jutun niissä MTVn tietoiskuissa kun tässä vetää se, että minkä takia mä haluan olla vapaa. No sen takia, että mä voin hieroa itteni vanukkaalla ja mennä alasti ulos ja huutaa. Why? Because I want to. Ja käykää myös semmoinen biisi kuin I am shit. Niin se kannattaa käydä kanssa kuuntelemassa. Joo. Ja sitten lopussahan on tää iso action-kohtaus täällä niin kuin niin ensin se taka-ajo ja sitten siellä kryolabrassa siellä, missä on kaikenlaista erilaista räjähtävää tavaraa kyllä. Mutta kaiken kaikkiaan siis tosi viihdyttävä action-elokuvana. Mutta ehkä se, mikä mulle aina tulee ekana mieleen, kun mietitään Demolition Mania, niin mulle tulee aina ekana mieleen tää tulevaisuuden yhteiskunta. Joo, onhan se. Jumalauta, kun sakotetaan kiroilusta sun muuta. Ja Stallone hyvin sanoi sen aikanaan, että tää on niin aikaansa edellä. Ja kyllä se vittu on. Kyllä niinku nämä moraalipanikki on välillä, että heijastetaan tähän päivään, niin kyllä vittu näissä on niin paljon samoja elementtejä, mitä tänä päivänä eletään.
Joo, no siis todella karikoitu, tämmönen niin tosi pumpuliyhteiskunta tällä, mutta siis se on jotenkin hauska niin kuin ajatusleikki sillä, että sinne niin kuin, tämmöisen niin kuin paratiisin tulee rikkoon sitten kaksi tämmöistä niin kuin luolamiestä sitten. Jotka pistää koko yhteiskunnan heti ja vitun sekaisin. Joo, ja siis se on mun mielestä tämän leffan niin kuin se semmoinen, mikä erotti sen vähän niin kuin sen aikalaisesta, koska silloin 90-luvulla tuli paljon tämmöisiä ja myöskin semmoisia, niin kuin missä oli science fiction hommia ja tällainen, mutta tässä oli vähän tämä oma tatsinsa oli tämä yhteiskunta. Ja toinen, missä siis mä tykkään tosi paljon, siis ehdottomasti filmin paras hahmo on Simon Phoenix. Joo. Wesley Snipes, niinku, ihan sikahauska. Se heittää koko ajan läppää ja se on ihan täydellinen tähän. Ottaa huomioon tosiaan, että Wesley Snipes oli niinku hätäratkaisu tälle. Että tässähän oli alun alkaen, jolle ette tienneet, niin Jackie Chania tähän niinku yritettiin saada. Ja Chani kun ei lähtenyt sen takia, että Aasiassa markkinat olisi mennyt huonoksi, koska esittää pahista, niin ne yritti myöskin Dennis Rodmania saada tähän. Ja sitten tämä Wesley Snipes oli ihan viimeinen vaihtoehto. Mun on tosi vaikea kuvitella ketään muuta. Niin siis Wesley Snipes se on hauska ja vitsikäs, mutta samalla se on helvetin uhkaava. Niin kuin, on. Ja siis malauta se on treenannut. Se on vitu hyvä. Ja siis vittu saa kovia liikkeitä tässä. Joo, ja siis kamppailulaitaustahan silläkin on, mutta se, ja se näkee. Ja sitten siis, jos mä nyt sanoisin, että Wesley Snipesin ikonisin rooli on ihan ehdottomasti Blade. Mutta kyllä mä tämänkin laittaisin siihen ihan ehdottomasti. Kyllä joo, siis kyllä se kuuluu ihan niinku siinä top-kategoriassa ja kyllä joo. Se on vitun kovia leffoja ollut kyllä. Ja lisäksi tässä sitten tietysti on nuori simpsakka Sandra Bullock on tässä. On sekin aika hyvä. Joo, ottaa huomioon tosiaan, että Speedikin tuli tähän samoihin aikoihin. Että kyllä sillä aika kova kaksikko oli. Joo. Tuliko Speed 92 vai? 94 olisiko? Olisiko se ollut 94? No joo. Se tuli kuitenkin True Liesin kanssa samana vuonna. Aika lailla samoihin aikoihin kyllä. Mä muistan sen, kun oli keltainen pörssi. Niin. Ja sieltä tuli joskus, mä en muista kuka ne tilasi, True Liesin ja Speedin. Äänet kuului ja vitun puuroinen kuva, mutta oli siis pakko kytätä. Semmoisia niitä, jos muistatte katsoa niitä, kun siis piraatteja sai jostain, niin kuin, siis Kreikasta, jostain, kun aina joku meni lomalle, niin tuon sitä ja tätä, niin kuin se, että tuostain torilta voi ostaa niitä piraattikopioita. Sitten niitä kopioitiin edestä. Joo, mä muistan kanssa näin, että kuva vaan tärisee ja ääni Jurassic Park. Joka toisessa kohtauksessa näkyy pilkahdusväriä. Joo, siis ihan ihan hirveän laatuista. Tämä on just tätä aikaa, mitä on vaikea selittää, tiedätkö, semmoiselle henkilölle, joka on syntynyt internetin aikakauteen. Niin. Mutta joo, kyllä se Demolition Man oli tosi virkistävä. Se on vittu kestänyt aikaa, ihan vitu hyvin. Tai sanotaanko näin, että se vähän niin kuin siihen aikaan, kun mentiin kattoon, se oli ihan niin kuin peruselokuva. Niin, se on niin kuin jännä efekti. Nykyään sitten kun katsotaan, niin tää on ihan vitu käsittämätöntä mestarin näyte siis taas. Tuntuu, monesti nämä 90-luvun tämmöiset tunnetut klassikko, ikoniset filmit niin kuin tuntuu nykyään vielä paremmilta, kun sä katot niitä uudestaan. Ja varsinkin, kun on näin hieno presentaatio tässä. Että tässä on. Eikö ollut, saakeli, että oli hyvä kuva kyllä. Ihan niin vitu hyvä kuva, ja sitten kun tää olisi halunnut nähdä poistetut kohtaukset, koska ei siinä oli. Ollut. Eikö ollut? Tässä ei ollut mitään poistettua. Mä ymmärsin, että A-alueen DVD:llä olisi semmoinen poistettu kohtaus, missä John Spartan tapaa oman tyttärensä. Jos semmoinen on olemassa, niin mä kyllä ihmettelen, että miksei se on niin tässä, kun yleensä Arrovi aina niin haali ihan kaikki niin matskot. Tiedätkö miksi se poistettiin? Niin. Koska John Spartanilla on läppää Sandra Bullockin kanssa ja sen tytär ja Sandra Bullock ovat samanikäisiä. Sen takia niin kuin, en varmaan ollut tämä ikäjuttu vielä tähän aikaan paljon niin kuin tabumbi asia. Nykyään ei sitä kauheasti edes ihmetellä. Niin, no joo. En mä tiedä, ei toi leffa olisi kyllä mun mielestä kaivannut semmoista kohtausta. Kyllä, siis, että, niin kuin, mutta olisi hyvä ollut nähdä, kuka sitä ensinnäkin esittää ja tällaista. Että, mutta kun tämähän on tämmöistä, tää on oikeasti vitu hauska, että jos yksikin sanoo shit, niin sieltä taustalta kuuluu ja tulee se sakko sieltä. Että. Se on myös semmoinen, mikä mulle tulee aina mieleen siitä, että tulee sakkoa. Ja sitten tietysti niin nämä paskapaperi, että niin sä pyydät, niin kiroilet sille koneelle niin kautta, sä saat paperisakkoja ja pääset. Se meni paskalle. Mitä sä luulet tapasi, miten niitä 3 simpukkaa käytetään? Mä en tiedä. Miksi niitä on just 3? Niin. Että miten, siis oletetaan näin, että sä käytät yhtä kättä, kun sä pyyhit persettä, niin miten sä... Vaihdatko sä välillä? Niin, onko se niinku sillä tavalla,
Okei, sulla on 2 tuolla ja sit sä kaavit paskaa niinku. Sä pistät sen niinku, tiiäksä, tuolta niinku jalkojen väliin ja sä kaavit siihen paskaan niinku yksi. Mutta miksi sun pitäis kaapia niitä sit? En tiedä. Ja miksi ne just simpukoita? Eikö se niinku, tiedätkö, voisi olla parempikin väli? Kyllä vittu. Sitten mulla on niinku toinen, niinku, mikä mua ihmetytteli, nämä kytät, niillä ei ole minkäännäköisiä itsesuojelutaitoja, itsesuojelu niinku, taitoja opeteltu niinku yhtään. Nää niinku kuvittelee, että kiva puhe ja tämmönen niinku teho sitten semmoisella hardcore-rikolliselle, mutta ei. No jos mun mitään huonoa pitää sanoa, niin okei. Esimerkiksi, okei, tää Stingin biisi on ihan hyvä. vitun paska. Siis se mikä lopussa tulee. Mä muistan Demolition Man. Demolition Man. Tosi huono biisi siis silleen, että siinä ei ole mitään koukkua. Että siinä vaan niinku hoitaa Demolition Man ja se on siinä. Ja sit myöskin ehkä tää filmin niinku, periaatteessa tää on vahvuus niinku tämmönen nokkela huumori, mutta se on myös vähän ehkä tää heikkouskin. Että tää on vähän niinku se on niinku menee monesti siinä rajalla, että onko tää niinku ihan tämmönen niinku crazy komedia. Kyllä. Vai niinku on, että niinku vai onko se niin kuin vakavasti otettu action-elokuva, mutta kyllä mä sanon, että kyllä se pysyy vielä siellä niin kuin ihan plussan puolella, mutta on tosi lähellä monessa kohtaa, että se menee niin kuin sellainen läskiksi heitetyksi kyllä, että niin kuin, okei, näitähän tuli tämmöisiä niin kuin humoristisia action-filmejä myös. Samana vuonna hän tuli Last Action Hero. Last Action Hero ja sitten tuli True Lies, se tuli Schwarzeneggeriltä, tuli sitten 94, niin kyllä mä sanoisin, että kyllä tää on parempi kuin Last Action Hero. On. Ja mun mielestä tämä on yhtä hyvä kuin True Lies. Että sillä ne on 2 ihan eri elokuvaa tietysti. Että, Mutta tietysti niin kuin True Liesin tämä 4K-masteri, niin se ei ole... Se ihan. niin, ei ollut ihan niin hyvä. Se ei näyttänyt... Niin kuin, miten ne saa tämän näyttää niin kuin, näin niin kuin, tosi niin kuin, hienon silkkiseltä ja arvokkaat rakeet siinä ja siis niin kuin, tosi niin kuin, sen ajan näköiseltä elokuvalta. Taas kerran kirkkaat värit. Kirkkaat värit. Vittu, siis se, niin se punainen tuli taas sillä, niin kun se tuli sen vanhan auton kanssa siinä, niin mä olin siltä, ei vittu, taas kerran ne onnistuu. Siis, varsinkin ne kaikki kohtaukset, missä ollaan pihalla, niin näyttää aivan mahtavan upealta kyllä. Ja kenenkään naama ei näytä siltä, että se olisi niinku vahamainen tai mitenkään niinku liian, niinku aurinkoa ottanut, vaan niin kuin tosi luonnollinen, että niin kuin kaikin puolin niin kuin suositelta. Täytyy vielä nämä extrat katsella sitten, että ehkä mä teen tuonne videotalkkiin vielä englanniksi sitten. Todella ihmeellistä, että sitä Marco Brambillasta ei tullut sitten minkään luokan sen ihmeellisempää ohjaajaa, kun ottaa huomioon, että tällä on... Kyllä mä tämän pitäisin helvetin tyytyväisen omassa CV:ssäni. Niin, siis tähän leffaan ei ollut siis kamalan iso hitti ja se saattoi johtua siitä, että siis siellä oli paljon kilpailua siinä vuonna, niin kuin, vähän niin kuin samassa genressä. Mutta ei tämä nyt varmaan nyt ihan sellainen megafloppi ollut, mutta vaan se on ehkä vähän pettymys. Vähän niin kuin teki itsensä takaisin pikkasen päälle. Joo. Pitää vielä mainita, katteltiin tää, niin tässä Arrowin versiossa, niin tässä on 2 eri versioa, eli toi USA-versio ja sitten kansainvälinen versio. Me katsottiin tämä kansainvälinen versio, eli sama versio, mikä on aikanaan ollut elokuvissa. Tässä versiossa mun mielestä on vaan, tämä niinku skandilevy, niin tässä on vaan se USA-versio. Okay. Eli kyseessä on... Ne menee syömään Pizza Huttiin, mutta jenkkiversiossa se oli Taco House. Niin, eli voisi sanoa, että tässä on alkuperäinen versio, että ne menee Taco Belliin. Taco Bell. Mutta siis tähän Eurooppa-version aikana oli sitten dupattu, että Pizza Huttia, vaihdettu ne logot Pizza Hutiksi kyllä. Että siis mä en niinku oikein tiedä, että miksi. Sä näet ihan selvästi, että ne on dupannut. Joo, siis aina kun ne puhuu, niin se on dupattu yli, että Pizza Hut. Ja vaikka Taco Bell, niin Pizza Hut. Pizza Hut. Joo. Mutta se on varmaan ollut joku, tiedätkö, markkinointitekninen juttu, että haluatte tulla sponsaa meidän leffaa. Että... Niin, että nyt on Eurooppaan, että saatte siitä ilmaisen mainospaikan, jos haluatte. Ja olisiko sitten ollut siltä Taco Bellia ja kauheasti Euroopassa ollut? Niin, siis oli siinä, mun mielestä se oli ihan, kyllä siinä luki ihan niinku faktoissa taisi lukea, että kyllä se oli niinku rahallista syistä, että 2 eri lafkaa saatiin mukaan tähän. Joo. Kyllä. Hei, hieno filmi. Oli jälleen kerran uudestaan hauska katsella pitkästä aikaa. Kyllä mä annan 4 tähteä tälle. Mallan kanssa solid 4 tähteä. Joo. Tosi vahvat sellainen. Joo, että kyllä. Ei mulla ole mitään ongelmia tämän kanssa. Mä voisin ihan niinku kerran vuoteen tämän katsoa eikä mitään hätää. Ei Stallonen paras.
mutta niin kun, kyllä siellä aika lailla voidaan puhua siellä niin kärkikastissa. Mutta siis mutta vittu kun Stallonen leffoista puhuu, tää ei tuu ikinä mieleen. Niin, Mikä siinä on? Se on kyllä ihan totta, että niin kun, ehkä se on justiin sillä lailla, että kun se on niin vähän niin kuin erikoinen toi tulevaisuusasetelma. Ja sitten myös, että Wesley Snipes varastaa shown niin kuin aika monesta kohtaa. Että niin kuin, se saattaa olla se, että se ei sen takia tule mieleen kyllä, mutta niin kuin, tämmönen yes. Mutta joo, 4 tähteä, vahvat sellaiset. Ja ei siinä. Ottakaa, kertokaa nyt, mitä mieltä te olitte tästä. Niin, montako tähteä sinä annat Demolition Manille? Pistä tuohon alas kommenttia. No niin. Kiitos. Seuraavaa leffaa. Moi.